Hommat jatkuu. Vanha öljypumppu on avattu, mutta se oli väliä. Sekä se roottoriväliä tuonne pesään ja päittäisvälystä jonkun verran. Sen olisi saanut tietysti hiottua tätä pituutta hiomalla. Sen päittäisvälyksen olisi saanut pois, mutta sitten pahin ongelma oli se, että tämä on kasattu joskus väärin, tämä on ollut auki ja tämän öljypumpun rungon ja tuon laakerikannen välissä pitäisi olla simmilevy, että sillä passataan tämän öljypumpun akselin käyttörattaan ja kampiakselirattaan käyntivälys sopivaksi. Niin se on kasattu ilman simmilevyä nolla välyksellä tai vähän miinusvälyksellä ja se on tehnyt sen, että tämä laakeri on leiponut kiinni tuolta takapäästä, eli kun se hammaspyörä on painanut tätä akselia vinoon. Tässä on pitempi laakeri, se on kestänyt, mutta tuo takimainen laakeri on hyvin lyhyt, niin se on leipassut kiinni ja se on tosi väliä sieltä. Ja mä ajattelin, että siitä ei kalua tuu. Niin nyt sitten tilattiin siihen Englannista uusi tuotantopumppu. Se pitäisi mennä ihan heittämällä paikalle. Se tuossa mittailin, niin se on ainakin ihan samoilla mitoilla ja pultireijillä. Ja siinä tuli toi ylipaineventtiili tai varoventtiili tai millä nimellä se nyt onkaan. Eli kun öljyn paine nousee, niin se päästää ylimääräiset paineet tuolta pois. Niin se tuli uusi mukana, ei tarvista vanhaa peruskorjata ja ratas vanhasta pumpusta. Sitten tämä öljypohjahan oli ihan halki monesta kohdasta ja sitä tutkiskelija totesin, että sitä halkeamia pysty korjaamaan, niin rälläköin siitä koko pohjan pois ja hitsasin uuden ja se halkeama ulottui vähän tänne sivuun, niin mä laitoin siihen vielä tommosen, ei nyt niin kauniin paikan, mutta paikan kumminkin. Se on nyt ok. No sitten näitä laakereita tässä on avattu. Etumainen ja keskimmäinen runkolaakeri on auki. Etumainen oli ihan hyvä. Vaihdetaan se ilman muuta, mutta se ei ollut pahan näköinen. Mutta sitten tämä keskimmäinen, tämä on aika rujon näköinen. Ja se on tämä alimmainen liuska, niin tämä on yli kympän kulunut paksuutta. Että siellä on ollut ihan reilusti välystä, mutta onneksi nämä on standardikokoiset, kun tilasin noin standardikoon laakerit vähän niin kuin tuuriin luottaen, että sitä ei ole koneistettu ja ei sitä olekaan. Ja ne menee sinne heittämällä. Mutta se on sitten jännä toi kampiakseli tossa. Niin toi etumainen. Täällä ei oikeastaan mitään. Tää on ihan hyvä. Mutta sitten tämä, mikä oli toi rujon näköinen, niin täällä on tämän näköistä jälkeä. Tässä ei tunnu oikeastaan mitään, mutta siitä on tästä tummentumaa. Ja mä luulen, että kun tämä on seissyt 10 vuotta, niin siellä on ollut vähän vettä tai vetistä öljyä ja se on tehnyt tähän näistä hapettumaa. Mutta tämä on ihan sileän tuntunut. Se on vaan tuommoista niinku värjäytymää, mutta en mä sille nyt mitään muuta tee kuin sinne uudet laakeriliuskat ja näistähän nyt ei vielä tiedä. Tuo takimaista ei pääse edes vaihtamaan, kun se on tuolla ton palan alla. Sitä ei pysty vaihtamaan, mutta nämä muut pystyy ja tietysti noi kiertokangen laakerit. Mutta lyödään sinne uudet liuskat. Ei se nyt ainakaan huonommaksi pitäisi mennä, koska öljynpaineethan oli ihan hyvät. Paitsi tosi kuumana ja sitten silloin pakkasessa ne romahti, mutta se johtui siitä tukkosesta imusihdistä, joka on nyt putsattu. Ja sitten taas se, että tosi kuumana oli huonot öljynpaineet, niin se on yhteistekijä noille kuluneesta pumpusta johtuen ja sitten näistä, että ainakin nyt tämä oli sen kympän kulunut. Siellähän on sitten tosi isot välykset. Että luulisi, että öljynpaineet nyt paranee, kun tulee uusi pumppu ja uudet laakeriliuskat. Nyt jännityksellä sitten vaan, että mitä näistä vielä avaamattomista löytyy, mutta
Nämä kaksi nyt ei ainakaan ole sillä lailla hälyttävät, paitsi tämä on nyt vähän ruman näköinen, mutta kieltäydytään välittämästä siitä. Mutta homma jatkuu. Edistyy, edistyy. Laakerit on nyt kaikki vaihdettu ja kiertokangen laakerit oli yllättävän hyvät. Täällä on vaan niin kuin naarmuja, että siellä on vähän likaiset öljyt pyörinyt, mutta nämä ei ole kulunut oikeastaan ollenkaan. Siellä ei ole punametallika esillä missään. Mutta runkolaakerit oli kaikki tämmöiset, että siellä on punametalli esillä. Paitsi sitten nämä pienemmät, kapeimmat laakerit, niin nämä on vähän tällainen puolinaiset, että pikkusen sieltä hämöttää. Kaulat oli kaikki ihan hyviä, ihan priimaa, noi kiertokangen kaulat. Ainoastaan se keskimmäinen runkolaakeri, iso runkolaakeri, oli vähän semmoinen epämääräinen. Siinä olisi öljypohja nyt menossa paikalle. Ja täällä on nyt uusi öljypumppu paikallaan ja puhdistettu imusihti ja uudet tiivisteet siellä. Ja nyt se ei ole muuta kuin toi öljypohja paikalleen ja nyt on täällä öljypumpun rattaallakin välys niin kuin kuuluu ollakin. Mutta simmilevyjä sinne ei tullut yhtään väliin, että siinä sattui mitoitus ihan kohdalleen, että se on ilman simmejä kasattu niin kuin se oli alun perinkin, mutta nyt siellä on välys niin kuin kuuluu olla. Toivottavasti kaikki on nyt muistettu. Varmistussokat on kaikissa ja vedetty momenttiin. Ja noi kiertokangen pulttien lukituspellit on paikallaan. Ja nyt ei muuta kuin öljypohja paikalleen ja sitten öljyt koneeseen ja huomenna mahdollisesti käynnistys. Tänään ei enää jaksa, mutta nyt on lämmin päivä, niin tehdään nyt näin, mitä täällä alla pitää touhuta ja huomenna on taas pakkasta, niin jos ei huomenna tarvitsisi maata täällä maassa ollenkaan, niin jatketaan tästä.